Akko Suomelta, Laitamäen Jussi, terve. Tällä kertaa kuvataan puimurista video. Glass Avero 240. 4,3 metrinen pöytä siinä on. Pöydässä näissä on hyvätkin varusteet, eli näissä kaatokela pyörii hydraulisesti ja kaikki säädöt tietysti on muutenkin hydraulisesti. Terä on vielä hyvässä kunnossa, sormet kaikki on eheät ja säilytetty on siististi aina katon alla. Varaterä siellä on kerran käytetty, mukana tuolla. Hydraulinen takaisin pyöritys. Ja mahdollisesti, että jos siitä halutaan pöytää irrottaa, niin pöydän irrotus ja kiinnitys onnistuu tuolta toiselta puolelta. Sieltä tulee tanko tästä läpi, joka sitten ottaa täältä, vapauttaa tämän toisenkin puolen heti kerrasta. Muuten siellä on nuo yläkorvakkeet tuossa, ne on ihan helposti nähtävillä. Rengastuksena 750-65-26 Michelinin renkaat ja takana sitten Continentalin 360, 80 ja 20 tuumaisella vanteella. Pelliltänsä varsin näyttävässä kunnossa. Caterpillarin moottorihan tässä kyseisessä koneessa oli. Ja sitten kun katsotaan tänne, niin nämä terälaput on ne on hyväkuntoiset vielä. Niiden puolesta sopii lähteä puimaan ihan vaikka heti. Kuulolakeroidun koholimet, 4 kappaletta, säätöseulat. Ylemmät seulat säätyy täältä takaa ja sitten tästä kyljestä voidaan sitten säätää alaseulat. Uusi akku tähän koneeseen oli laitettu nyt viime talvena. Alkuperäiset työkalut oli kaikki mukana. On lyhyet jakajat. Hydrauliikalle oli tosiaan tällainen pikakampa, joka sitten säilytyspaikka on tuolla ja nivelaksilalla muuten tuo kytkentä. Tässä on tosiaan tuollainen vipu, josta menee vivusta menee tuonne toiselle puolelle ja saadaan siitä sitten molemminpuolisesti lukot irti yhdestä vivusta. Katsotaan tuonne sisälle. Näyteluukku siinä, mistä se voi ottaa vähän kourallisen tavaraa ja tutkia sitä, ja sammuttaja oli mukana. Mekaaninen penkki, siinä oli apumiehen jakkarakin, siitä löytyi. Joo, koitetaan laittaa sieltä virtoja vähän päälle ja koitetaan käynnistää. Siellä näyttää, katsotaan, 946 kelotuntia ja moottorituntia 1196. Vai oliko se hehtaari? Se taisi näkyä itse asiassa silloin, kun kone oli sammuksissa. Koitetaan vielä sammuttaa ja virrat päälle, niin nyt siellä itse asiassa näkyy 1126 tuntia. Joo, 946 kelotuntia. Kepistä näistä löytyy ihan hyvät toiminnot. Eli tuolta saadaan tämä kaatokela. Ja etäisyyssäätö sitten oli samasta nunnus sitten sille, että ajon aikana on helppo sitä käyttää. Ylös-alas liikkeet tuosta. Ja sitten tästä pöydästä löytyy sänkyautomatiikka. Eli tuosta nappulasta kun painetaan, niin pöytä tippuu sitten automaattisesti siihen haluttuun korkeudelle, minkä se on säädetty. Tappiomittarit löytyy. Niillä oli täällä vähän herkkyyssäätyä. Hydraulinen tuo takaisinpyöritys oli tosiaan tuolle pöydälle. Täällä on sille katkaasia, mistä sitten voidaan sitä takaisinpyöritystä tehdä. Tuolta nuo lähtee pyörimään.
Tuosta löytyy katkaasia sitten, jolla tuota automatiikkaa voidaan pienentää tai niin kuin laskea tai nostaa. Sitten tuolle kaatokelalle löytyy tuolta katkaasia, josta sitten voidaan säätää sen kierroksia, ja tuossa on sitten sille automatiikka taas. Muuten itse lietsoin ja kelan kierrokset voidaan sitten säätää täältä. Koitetaan laittaa koneistoa käyntiin ja koitetaan vähän, että kuuluuko sieltä mitään ylimääräistä ääntä. Nuon kelalla koneisto lähti pyörimään sieltä ja sitten pöytä tuosta päälle. Nostan sitä pikkuisen yläpäin. Nuon. Ja nyt tosiaan tuo pöytäautomatiikka, niin tästä yhdellä nappulalla niin se voidaan laskea alahan. Ja jos halutaan muuttaa sitä asetusta, niin täältä näin voidaan nostaa sitä vaikka vähän ylhääpäin. Se toimii näin, että kun sitä nappia painetaan pohjasta, niin se vaiheittain nostaa pikkuisen kerralla, ja joka jää sinne muistiin. Nyt saadaan nostaa tuosta ylhäälle ja lähdetään taas upottamaan sänkeen, niin tuosta nuon niin saadaan tiputettua se siihen samaan arvoon, minkä se on asetettu. Kelakierrokset koitetaan laittaa tuolta vähän pyörimään lujempaa. Hyvin näyttää pelaavan. Ja vähän pienennetään takaisin sitten, niin pieneneekin siitä kyllä hyvin. Kuppitelinen niistä löytyy täältä. Ilmastointikoneessa täällä on. Ja Blaupunktiradio. Varsin siisti puimuri, hyvällä pidolla ollut ensimmäiseltä omistajalta. Ihan valmis puintikuntoon, puimuri on varmasti. Tähän koneeseen otetaan ihan vaihtokoneitakin vastaan, joten ei mitään muuta kuin soitelkaa ja kyselkää lisätietoja ja tarkempia näitä puimurien teknisiä tietoja löytyy konedata.net-sivustolta. Kiitos kun katsoit tätä videoa ja tervetuloa Konekaupoille Seinäjoelle.